No niin, taas täällä Punamustien Etko ja Pietän. Kiitos kaikki, kun olette runsaspäisinä tulleet tänne paikalle johtuneen siitä, että Punamustien pikkujouluja vietetään tässä samalla, niin täällä on kaikki melkein selvinpäin. Näyttää yleisö olevan. Ootko siihen selvinpäin? Kyllä, tässä ollaan. Joo, eli ollaan saatu tänne nyt haastatteluun Jokipokien Jari Lievonen. Ja minä kattelin tapani mukaan erittäin huolellisesti valmistaudun näihin haastatteluihin, niin minä kattelin tuolta netistä, että sinä olet ihan perus jokipoika. Kyllä, että täällä ollaan asuttu ja yksi kausi Koplassa välissä ja nyt taas Jokipoissa sitten. Että. Ja pitikö paikkansa, ihan katoin, että olisit joskus ollut Hurtissakin pari peliä? Joo, silloin A-junnu aikoina niin käytiin lainalla muutama peli Suomi-sarjaa pelaamassa. No mites nyt tää kausi sulla on, ootko siihen, miten moneen peliin sä oot päässyt pukemaan? No taittaa muutama peli olla tuossa, missä on päässyt pelaamaan ihan kunnolla. Että. Sitten ollaan Koplassa käyty muutama peli Suomi-sarjaa lainalla, että vähän pelituntumaa pitämässä yllä siellä sitten. Tämähän on tämä kausi nyt mennyt ihan Jokipoilla vähän jopa yli odotusten niin sanotusti. Ainakin ennakko-odotuksia tämmöiset jotkut ilkkeet ihmiset väittää, että ei olisi niinku hyvä joukkue ollut. Mutta tämähän on Mestiksen joensuulaisin joukkue ja hyvin on mennyt. Kyllä, hyvin ollaan pelattu ja niin kuin tilastot kertoo sarja kolmosia tällä hetkellä, että hyvin on mennyt kausi. No miten sinä nyt sitten pidät pelikuntoa yllä, kun sinä et aina pääse tuohon kokoonpanoon, niin sinä käy treeneissä kuitenkin ihan täysillä ja nyt niin kuin sanoit, niin olet Koplassa käynyt välillä ja muutaman pelin ja näin, niin miten sitä saa pelaaja piettyä sen fiiliksen ja pelikunnon yllä sitten? No reenataan kovasti ja sitten tietysti on omaa aikaa paljon jäällä, niin sitten käytetään se aika hyödyksi ja kovasti tehdään töitä se, että pelaamaan aina pääsee. No mitä sinä nyt sitten kotipelipäivinä teet, kun on peli? Oot siellä katsomassa sitten näitä pelejä ja kuitenkin siellä joukkueen mukana hengat? Ja... Kyllä, aamu ollaan aina joukkueen mukana ja sitten jos ei olla pelaamassa, niin tullaan aina katsoa peliä sitten. Joo. Haluaisiko täällä joku kysellä nyt sitten jotain tyhmiä tai viisaita kysymyksiä? Sieltä mulla rupes, tää on niin lyhytsanainen mies, että mulla rupes kysymykset loppumaan etukäteen. Mikä maailma sulla aina, millä sinä pelaat? Onko tänään niinku semmosia mailan pitkiä mailoja tai semmosia, millä onko tänään niinku mailan pituus? Mailan pituutta kysytti. Kupia sen Mika pelasi jääkikomailla, niin se pelasi, Mika oli muistaakseni joskus aikanaan, se oli paljon sinun pitkä Mika oli, kun 189, niin se pelasi semmosena niinku mailan, se oli niin, eli kysymys oli se, että miten pitkä maila sulla? No se vähän riippuu. Puhu varmaan sitä jääkiekkomailasta. Me itse tykkään pelata vähän lyhyemmällä, mutta on sama. Taittaa Elmeri Laamasla olla meidän joukkueen pisin maila tällä hetkellä. Että pitkä on kyllä kaverikin. Onko täällä sitten niinku lapaa? Onko se niin joka jätkellä tilausmailat, että työ niin pelasti niin semmoisena, että tehtävä saatte, että niin esimerkiksi tällä Pietumatiikasilla aikoinaan sillä oli semmoinen leipalappi, jos ei lapaa. No jokaisella on vähän oma lapamalli, että osalle tulee omalle ja osalla on sitten tehtävällä tehty ihan niin kuin niitä peruslapamalleja. Että. Fiksaako pelaajat muuten itse, miten paljon niitä mailoja sitten? Ainakin erkat veittää itse, mutta jotain hiomisjuttuja ja muita. Kyllä, niitä aika moni laittaa viimeisen päälle kuntoon. Että. Sanopa muuten, mitä on semmoinen keskiverto mailahinta, mitä yleensä on pelaajat käyttää? No kyllä se varmaan sinne parin sadan hujakoilla on se mailahinta sitten niin kuin ihan kaupassa. Että. Mitä sä voit sanoa kestävyydessä suurin piirtein verrattuna vanhaan puumaan, jos olet käyttänyt joskus aikoinaan semmoista? Se on niin nuori mies, ettei se nähnytkään puumailoja. Oliko puumailoja? Ei varmaan syntyessäkään. No, mutta mikä on tuommoisen kompostomailan kestävyys sille? No se vähän riippuu tietysti, että osalla se saattaa kestää viikon ja osalla kolme. Että. Niin. Kyllä ne ihan hyvin kestää. Onko niinku puolustajalla eri jääkkyä siinä mailoissa vai hyökkäillä? No se vähän riippuu mistä kukin tykkää. Että. Mille siihen itse? Mulla on semmonen perus... Jäykällä pienellä mailla. Kyllä, se tuli selväksi ottaa. Niin jo, hyvä. Tää menee internetissä. Niin, katselemme YouTubesta. Onks teillä joukkueessa minun pikkujoulu? Meillä taitaa olla 19. päivä joulukuuta sitten. Että viimeisen peli tätä ennen joulutaukoa niin on sitten. Onko yhteiset pikkujoulut musiikoiden kanssa? Meidän bändi on nimittäin menossa musiikoiden pikkujouluihin soittamaan. Mie en tiedä tuosta. Eppälä sopii.
Kyllä. Ei ole nyt ollut varma viime aikoina tiernapoikia. Että. Joo. Lisää 500 kysymyksiä. Tämä on varmaan kysytty varmaan sata kertaa sulta, niin tämä vani juttu sulla päädyssä, niin antaisi lisää virkkaa teille jälkille sempata pojalle pelissä? Kyllä se antaa, että kyllä se luo hyvän tunnelman sinne halliin silloin ja mukavaa on pelata, kun on hyvä tunnelma hallissa. Ja kyllä se tuo vähän semmoista ekstra latausta siihen peliin sitten. Miten kun sieltä huudetaan, että Japa siihen pelaa enää sekuntia katsoa pelissä. Tämmönen. No Japa vaihtoo! Palaute aina otetaan vastaan. Jos joskus huusin tänne. Nyt me ollaan sille, mikä se oli, tää Elmerille ollaan nyt huuveltu ainakin viimeksi sitä. Vois mennä vaan. Elmeri kun tekee maalin, niin minä me peän täysin liitoksia. Kieni soittimellepä johtuu soittamaan. Miten se Japa, kun Turbo on painottanut teille alkukaudet ja pelata aggressiivista peliä, niin missä ne teidän juuri, tatalat sinä on? No ehkä se meidän peli ei välttämättä se aggressiivisuus tarkoita sitä taklaamista, että aina, että pelataan kovaa sitten muuten ja ollaan maali edessä vahvoja. Niin. Tuosta. Vielä yhden kysymys haluan kysyä. Mikä on sikain porukka, ketä vasta olette pelannut? Onko Hokki tai joku tämmöinen, joka pelaa sikaa? Niin sanotusti. No ei ole sillä tavalla semmoista tiettyä porukkaa, joka nyt voisi sanoa sikajoukkueeksi, mutta no Tutopeli Joensuussa oli aika fyysinen peli ja siellä tuli paljon loukkaantumisia. Että. Mikä on ärsyttävin porukka, ketä vaikka on niin pelattu? Ärsyttävin porukka, semmoinen niin vittumaisin porukka? No kyllä se Hokki tällä hetkellä, että ne liikkuu ja taklaa kovasti, niin kyllä se on semmoinen vaikea vastustaja. Helpoin. Ei tässä jo sarjassa ole helppoja joukkoja. Joo, meni tänne. Mie tässä rupesin vaan miettimään, että mitenhän paljon tätä joutuu editoimaan, mutta niin. Niin joutuu, niin. Mä muistelin kysymys. Kotivoittoja. Ehkä tällä kaudella ei ole kotipeleissä oltu ihan niin kuin tehty niitä pieniä asioita hyvin, mitä sitten ollaan vieraspeleissä tehty. Että vieraspeleissä ollaan ehkä maaliessa oltu vähän terävämpiä ja hyökätty vähän terävämmin, että. Mutta sitten keskiviikkona taas tuli pitkästä aikaa 3 pistettä ja siitä on hyvä jatkaa ne kotipelejä. Aatsi kysyy. Mitä muusilimissa ja monen muusilimissa niin vieraspeleissä, mitä on nähty, että on lähdetty aggressiivisemmin liikkeelle ja on taklattu ja vedetty silleen, että menty, mutta kotona on oltu silleen niin hissukoita, että se, että sitä tässä on nimittäin vaadittu. Siis ihan siis samaa mieltä varmaan suurin kaikki on, että jostain, mikä siinä on, mistä se oikein johtuu, että silleen, että mutta se on näkynyt se ihan siis täysin, että se aggressiivisuus puuttuu ja saisi olla lisää sitä aggressiivisuutta, mutta toki nämä tuomarilinja on mikä on, että ei mennä taas sinne harmaalle alueelle, kun ollaan päin sillä harmaalla alueella. Mulla on myös pieni teoria tähän, että tai Joensuun kotivarasin, tai siis Mestiksen kotivarasin joukku, eli on niin paljon joensuulaisia pelaajia, nuoria poikia paljon ja näin, siellä on tyttöystävät ja äitit ja serkut ja kaikki katsomossa, niin vaikuttaako se, kun tietää, että siellä on puolisukua suurin piirtein ja kaikki kaverit ja muut, niin pikkasen puristetta maillaan sitten? No ei sen pitäisi vaikuttaa, että kyllä tuossa on sen verran ammattimaisia kavereita, niin että ei se vaikuta omaan peliin tommonen sitten. Joensuussa se niin tuo kaukolo, kun meillä on iso kaukolo, niin vaikuttaa se, että oletteko moni jätkä teistä jo tottunut pelaamaan pienessä kaukolossa? Tämä kaukolon koko ajan, kun Joensuussa on isoin kaukolo varmaan tässä Mestissä on. Kyllä se on, joo. Se vaikuttaa sekin varmaan. No ei se sillä tavalla vaikuta. Tietysti meillä on oma peli, mitä me noudatetaan, niin kotona ja vieressä. Että ei se sillä tavalla vaikuta se kaukalon koko siihen. Reenaatteko te kilpahallissa vai harjoitushallissa? Kilpahallissa reenattan pääsääntöisesti. Just meinasin sanoa, että siinähän sitä harjoitellaan joka päivä, niin pitäisi olla tuttu kaukalo. Kyllä. Ja junnusta asti oot siekin siinä pyörinyt. Kyllä näin on. Meillä on tosi hyvä joukkuehenki, että yksi parhaista, missä on itse ikinä pelannut, niin on niinku tää joukkuehenki. Onko silloin, kun Turpo on valmentanut täällä junnujakin paljon, niin valmentiko Turpo sinua ikinä, kun sä olit junnun? Kyllä valmenti muutaman vuoden silloin ihan pienempänä. Että. Onko miten muuttunut erilaiseksi niiltä vuosilta? No tietysti Turpo on varmaan kehittynyt vuosien aikana itsekin valmentajana, mutta kyllä se on aina ollut semmoinen vaativa ja sanoo asiat suoraan niin kuin pitääkin. Että.
Niin ja varmaan kuitenkin ehkä tämmönen edustuskiekon ja junnujen valmentaminen pikkasen kuitenkin eroaa toisistaan. Että. Kyllä se eroaa, että Turpo on hyvin ottanut homma haltuun kyllä heti silloin kesällä, kun tuli mukaan. Että. Onko se enempi semmonen, sanotaanko joukkueen valmentaja vai yksilön valmentaja? Ajatteleeko hän yksilön asioita? Kyllä varmasti ajattelee, mutta kyllä on myös niinku joukkueen valmentaja ja kuuntelee kyllä joukkuetta tietyissä tapauksissa tosi hyvin ja ottaa pelaajat huomioon kyllä. No Aatsilta vielä yksi, niin kohta lähdetään pelille. Loppukommentti, että miltä se niinku pelaajasta niinku tuntuu voiton jälkeen, kun tämä säätellä yksi löyhäpää hyökkää sinne koppiin ja pistää kopin sekaisin säätänä, että miltä se tuntuu? Edit! Niin. Puhuitte sitten. No kyllähän se nostattaa fiilistä aina sinne kopin puolelle. Ulkopuolelle. Ei tarvitse. Niin pitäisikö tuo nyt tulkita, että luvaks vai? Niin, juuri näin, että annanko sappi kiinni. Niin. Ei se mitään. Eipä mitään, hyvä. Kiitos Japa, kun kehtasit tulla tähän. Niin lähdet tähän kannustamaan Jokipojat voittoon.